että voit ottaa kirkolliskokouksen jäseniä suurta huolta siinä. Siellä kannetaan siitä, että joka vuosi jopa 80 000 ihmistä eroaa kirkosta. Mä olen koittanut useaan otteeseen sanoa kirkolliskokouksessa, että jos joku suuri yritys menettäisi vuodessa 80 000 asiakasta, niin eiköhän se olisi aika tehdä joku tutkimus, että mistä tämä johtuu. Mutta se ei ole jotenkin herättänyt vastakaikua. Että mä olin sitten erittäin huolissani ja mä olin koittanut omalla kohdallani tutkia, mistä se voisi johtua ja monien ystävien kanssa sitä selvitellä. Ja mulla on Iso-Britanniassa paljon ystäviä ja mä menen itse asiassa Lontooseen syyskuussa puhumaan ihmisen ihmeellisyydestä, niin brittiläiset ystäväni sanoivat, että he ryhtyivät tutkimaan sitä, että minkä takia varsinkin nuoriso jättää kristinuskon. Suomessa kirkko on itse tätä tutkinut ja kirkon tutkimuksen mukaan noin hyvä kuin 10% alle 30-vuotiaista nuorista pitää Raamattua yhtään mikään arvoisena kirjana. Se luopumus on tosi asia, se on valitettava asia, koska nyt ei kannattaisi luopua, koska ei koskaan ollut niin paljon varmuutta siitä, että Jumala on olemassa kuin nyt. Onhan se aina ollut varmaa, kun ihmiset on katsonut luontoa, että kyllä ne jokainen tietää, että Jumala on, mutta ne jättää Jumalan huomiota. No asia on tutkittu ja britit haastatteli 2000 nuorta, jotka oli ollut aktiivisia seurakunnassa, seurakunnan aktiivisia jäseniä. Ja sitten kun ne oli mennyt lukioon ja yliopistoon, niin niitä oli kahdenlaisia, mitä ne haastatteli. 90% toisesta ryhmästä oli jättänyt kristinuskon, kun he oli törmännyt Charles Darwiniin, eli tämmöiseen evoluutio-oppiin, jonka mukaan ne me ollaan kaikki polveuduttu lämpimästä lihaliemestä, joka olisi kehittänyt ihmisiä. Kun tämmöistä opetetaan tuolla lukiossa ja yliopistossa, se on se akateeminen totuus. Mutta sitten tästä porukasta ne, jotka oli pysynyt seurakunnissa, oli semmoinen, että oli pysytty seurakunnissa, niin ne oli pysynyt seurakunnissa, oli annettu opetusta siitä, että Jumala on olemassa. Ja tämä on varteenotettava asia ja sen takia ystävien kanssa me julkaistaan tuommoista Luominen-lehteä 4 numeroa vuodessa. Mä panin yhden lehden kiertään, se ei voi panna nimeä, jos haluaa tilata. Niin me pyritään niin kuin opettamaan nuorille, että kyllä se on ihan järkevää uskoa tuohon Jumalaan, että kyllä Jumala on varmasti olemassa. Me tehtiin ihan lapsille sellainen tositarina maailmasta, tämmöinen opas, jossa käydään läpi tämä Raamatun ja kristinuskon perusasiat. Ja mä luin sen itse, niin mä huomasin, että tämähän sopii ihan aikuisellekin luettavaksi, koska nyky-Suomessa niin ollaan hukattu, että mitä tämä kristinusko on. Sitten me tehtiin lukiota varten. Lukio on semmoinen, että siellähän opetetaan totta kai paljon hyvää ja tärkeintä asiaa, mutta sitten siellä opetetaan tätäkin, että ihmiset on kehittynyt jostakin jalottelemaan lähteneestä ahvenesta pikkuhiljaa. Koska se on niin, mun mielestä niin se on epätieteellistä opetusta, niin tuossa on tuommoinen lukiolaisille tehty opas, joka me just julkaistiin, joka auttaa selviämään lukiosta. Eli toisin sanoen, jos annetaan tietoa lapsille ja nuorille siitä, että on todella järkevää ja mielekästä uskoa Jumalaan, niin ei sudet syö niitä. Kyllä ne selviää siitä. 90% näistä selviää. Annetaan niin kuin lääkäri sanoi, että pieni rokotus tai lääkekuuri, niin kuin kristinuskoa, niin asiat on kunnossa. Tämä on nyt tutkittu asia. Ja mä Suomessakin olen pyytänyt monta kertaa, että eikö teitä nyt kiinnosta, että minkä takia firmasta lähtee jopa 80 000 ihmistä eroa vuosittain, niin eikö teitä nyt kiinnosta teidän markkinatutkimus, että mistä se johtuu. Britit on nyt tehnyt sen. Se on tutkittu. 2000 otos on aika iso
No isohan se Britanniakin on, mutta tämä on aika vakuuttava asia. USA:ssa tehtiin samanlainen haastattelu. Mentiin yliopistolle ja työnnettiin opiskelijoiden suuhun mikrofoni ja kysyttiin, että mikä on maailmankatsomuksensa. Maailmankatsomuksesi. Sieltä tuli ateisti, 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 ateisti. Sitten kysyttiin, no minkä takia? No, kun tämä Darwin opettaa, että me ollaan niinku kehitytty kaloista ja sammakoista, että se on tieteellistä uskoa tähän. Hyvä. No, haastattelija oli ovela. Kolmas kysymys kuuluu, että millä perusteella sä uskot, että sä olet ollut joskus sammakko? Millä perusteella sä uskot siihen? No noin. Eihän tullut mitään perusteluja. Miksi ei tullut perusteluja? Koska se ei ole totta. Mut sitä opetetaan totuutena. Tämä on niin kuin jännittävä tilanne, että tämmöinen evoluutio, jolla mä nyt tarkoitan sitä sammakosta ihmiseksi evoluutiota, niin sitä pidetään akateemisen maailman kiistattomana totuutena. Se on kiistaton totuus. Jos et sä usko siihen, niin sä oot vähän tärähtänyt. Mutta olisiko se niin kuin sitten kuitenkin joku päinvastoin? Mutta tätä ei saa kyseenalaistaa. Se on ankarasti kielletty tämän kyseenalaistaminen. Iso-Britanniassa oli eräs kristillinen koulu. Mä kuulin siitä. Siellä oli uskovia opettajia ja ne pyysi paria siis luonnontieteilijää sinne kouluun kertomaan Jumalan ihmeistä luomakunnassa. Ihan pitäen esityksen Jumalan ihmeistä luomakunnassa. Kaksi uskovaa luonnontieteilijää. Miten siinä kävi? Ajatelkaa. Molemmat opettajat, jotka syyllistyivät tämmöiseen vakavaan rikokseen, ne sai potkut. Suomessa mennään vähän samaan suuntaan, että tuossa oli pari kuukautta sitten tuli uutisissa, että erään koulun aamun avauksessa oli ollut seurakunnasta kuoro laulamassa virttä. Ja se oli päässyt keskusradion kautta semmoisten lasten korviin, jotka oli ateisteja. Ja ne valitti vanhemmille ja viranomaiset ryhtyivät tutkimaan tätä rikosta. Ja niitä tuomittiin ja rangaistiin siitä, mutta lieventävänä asianhaarana tässä suomalaisessa koulussa oli, että koulussa oli kyllä kolkka, mihin se virsi ei kuulunut saastuttamaan näiden lasten niin kuin mieltä. Mutta se rikos oli siinä, että niitä ei varoitettu, että juoskaa äkkiä niin kuin sormet korvilla sinne turvahuoneeseen, että te vaan saastut tästä virrestä. Tämmöinen maa, luterilainen maa. Mutta oletko ajatellut, että mitä tämä loppujen lopuksi kertoo? Mulle se kertoo siitä, että Jumalan sana on väkevä ja voimakas. Ei se tyhjänä palaja. Se on niin väkevä, että tämän takia niin pitää niinku estää, ettei kukaan vaan kuule sitä. Se päinvastoin todistaa vahvasti, jos se olisi niinkään yhden tekevä. Ateistit sanoi, että Jumalaa, mitä ne sitten mitä virsiä pelkää. Jos ei se ole totta. Mutta me ollaan menossa tämmöiseen aikaan. Päiväkodeissa ei saa enää rukoilla. Ruoka rukouksen tilalle on päiväkoteihin. En tiedä miten täällä Savossa, mutta Helsingissä otettu ruokavuru. Ruotsihan on meitä edellä, mitä Ruotsissa ensin sitä Suomessa tehdään perässäni. Ruotsissa keksittiin, kun siellä oli tämmöinen jälkiistunto. Kuinka moni teistä on ollut jälkiistunnossa, ei tarvitse kertoa. Joo, ja tiedätte mistä on kysymys. No jälkiistunnon tilalle Ruotsissa laitettiin kuka keksii mitä? Jooga. Ei tarvii istua tuntia jälkeen istunnassa kuin joogaa 20 minuuttia. Opettajat on tyytyväisiä, ne on pannut koululaiset, kun ei saa opettaa niin kuin tunnustuksellista uskontoa, niin
panna ne lukee näitä hindujen mantroja tunnilla, sanoo, että ne rauhoittuu ja jättää jopa älypuhelimenkin rauhaan. Ei näpelöisi. Tuossa on neljäs painos kirjasta, niin noituuden paluu lääketieteeseen, joka käsittelee näitä pimeitä idänoppeja. Me otettiin sitten neljäs painos, koska tämä asia on ihan ajankohtaisempi ja ajankohtaisempi ja ajankohtaisempi. Tiesitkö, mikä on maailman eniten joogaa harrastava maa tällä hetkellä? Se on Suomi. Vauvajoogaa, lapsijoogaa, äitijoogaa. Viimeisin viidit on kissajooga. Ja saunajoogaa. Kaikki. Siis se on iso. Mitä se on? Se on iso liiketoiminta. Toinen, mikä on tullut, on tämmöinen mindfulness. Mitä se tarkoittaa? Se on peiten nimi buddhismille. Se on semmoista, että mennään tämmöiseen meditaatioon, jossa uskotellaan itselleen, että kaikki on hyvin ja missään tapauksessa ei pidä nyt ainakaan parannusta tehdä. Ja tilanne on semmoinen, että kaikki on hyvin, olkaa tyytyväisiä, älkää tehkö mielenmuutosta eikä parannusta. Se on vähän niin kuin Raamatun vastasta. Tuossa oli aika hauska juttu, mä luin tuolta netistä tämmöistä amerikkalaista valtalehteä kuin New York Times. Ja siellä oli jotkut bisnesmiehet, että tämä on iso, tämä on kaikki iso bisnestä. Tämä on valtava liiketoiminta. Niin siellä oli tämmöinen niin kuin Nike ja Facebook ja tämmöiset valtavat miljardifirmat, niin ne oli ruvennut ajattelemaan, että firma menee niin kuin paremmin, tehdään enemmän voittoa, kun yrityksiin ja firmoihin rakennetaan tämmöinen joogahuone. Et porukat saa kesken töiden, sen sijaan, että menisi kahvitunnille, niin menee joogahuoneeseen meditoimaan ja uskottelemaan itselleen, että firmassa on kaikki hyviä, mitään uutta ja muutosta ei tarvitse tehdä. Viisi tutkimusta tehtiin, niin mikä oli tulos? Firman tuottavuus ja innovatiivisuus ja yrityshenki romahti, koska porukat meni meditoimaan ja uskottelee itselleen, että kaikki on hyvin, ettei täällä firmassa tarvitse mitään muuta. Se ei ollutkaan hyvä bisnesidea, vaan se meni alaspäin. Mutta tästä ei ole Suomessa kukaan vielä mitään kirjoittanut. Tämä on aika tuore tutkimus. Me menemme semmoiseen aikaan, että kristinusko hylätään, mitään uskonnollista tyhjiöä ei ole olemassa, vaan tilalle tulee nämä idänopit. Tämä on ihan loogista. Tulee tämmöinen myös pysähtyneisyys näiden idänoppien kautta. Tämän joogahomman ja meditaation, mietiskelu ja buddhismihomman olisi voinut ilman tutkimustakin tietää, mitä siitä seuraa, koska katson niitä kulttuureita, missä joogataan ja meditoidaan ja on buddhismia. Ne on pysähtyneisyyden kulttuureita, koska mitään ei tarvitse muuttaa. Se olisi ilman tutkimustakin ollut ihan seuraava. Mutta ikävä kyllä me mennään yhä enemmän ja enemmän siihen suuntaan, että nykyihmisen maailmassa ei ole Jumalaa. Ja tämä on ikävä kyllä niin kristittyjen keskuudessakin lisääntynyt huimasti ihan muutamassa vuodessa. Kirkko teki tutkimuksen tuossa 90-luvun puolessa välissä. Se kysymys kuuluu, että kuinka moni seurakuntien jäsenistä uskoo, että Kristus, Jeesus ylösnousi haudasta? No, 90-luvun puolessa välissä niin tuommoinen 70% vielä niin kirkollisveron maksajista uskoo, että Kristus nousi haudasta. Nyt kun se uusittiin pari vuotta sitten, niin silloin uskoi 70%, että Jeesus nousi ylös. Moniko nyt uskoo siihen kirkkojäsenistä? 35%. Siis tämmöinen raju muutos. Ja mitä Paavali sanoisi tähän? Paavali sanoisi ja sanoo Raamatussa, että jos ette usko Jeesuksen ylösnousemukseen, niin turha on teidän uskonne. Tässä me ollaan. Eli nyt on aika tehdä työtä, rukoilla, kertoa ilosanomaa, vahvistaa varsinkin lasten ja nuorten, koska siellä on tulevaisuus. Luottamusta Raamattuun, Jumalan sanaan, se on kokonansa totuus. Kuka Raamattuun kirjoittaa? Pyhä Henki. Pyhän Hengen johdatuksessa ihmiset on pistänyt muistiin, mitä ne saa Jumalalta. Se on Jumalan meille antama ilmoitus asioista, joita me emme muuten voisi tietää. Mikä on maailman ihmeellisin ja täydellisin
lause. Se on Raamatussa. Alussa Jumala loi taivaat ja maa. Se on niin ihmeellinen lause, että ihminen ei voi sitä keksiä. Siinä määritellään aika alussa. Kuka teki niitä? Jumala loi. Mitä loi? Taivaat ja maa. Sinun kaikki. Tämä on ihmeellinen lause. Semmoista ei ole missään uskonnossa. Se pyyhkii pöydän ja kaikki muut uskonnot pois. Sitä ei tule heti ajatelleksi, miten ihmeellinen, kaikki sisältävä, ytimekäs lyhyt lause. Siinä on kaikki, mitä meillä tarvitsee. Mutta tämäkin on kyllä kirjoitettu, että se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu, niin ihan Raamatus lukee. Että ei pidä niin kuin hirveästi hermostua, vaan tämä luopumuskin ikävä kyllä tavallaan toteuttaa Jumalan sanaa, mutta me emme heitä pyhettä kehää, vaan me etsimme niitä eksyneitä lampaita. Koko viime yö mä kuuntelen lampaiden määittää. Mulla tuolla kortteerissa semmoisessa paikassa, että naapurissa on 50 lampasta. Sehän on kiva vaan kuunnella niitä lampaiden ääniä. Mutta tämä on nyt se tilanne. Ihmiset uskoo, että niiden esi-isä on lämmin lihaliemi ja lähempi esi-isä on sammakko tai kala tai jonkinlainen päästäisen kaltainen otus. Mutta tämä on kaikki pelkkää filosofiaa, ei se mitään tiedettä ole. Tiedättekö te, mitä tiede on? Onko tiede vilpitöntä totuuden etsintää? No ei se ole. Tämä valkeni mulle jotenkin vuosi sitten. Mä luulin, että tiede on vilpitöntä totuuden etsintää, mutta ei se ole sitä. Tiede tarkoittaa parhaan jumalattoman selityksen sommittelua. Ei ne etsi totuutta, eikä ne löydä totuutta koskaan, koska mikä on totuus, kysy Pilatus. Jeesus seisoi verta vuotavana piikkikruunun päässä runneltuna. Hänen edessään. Hän kysyi, mikä on totuus. Totuus seisoi hänen edessään. Totuus oli lyöty veriköön, niin kuin se tänä päivänäkin on. Totuus on persona, Jeesus Kristus. Jos sä haluat tietää totuuden, hänessä on kaikki viisauden ja tiedon arvo. Tiede ei sitä koskaan löydä, koska ei se etsi sitä. Ei se nöydy ristiinnaulitun eteen. Se on hyvä muistaa. Jos sä niin kuin tiedet tarjoaa sulle tänä päivänä tämän maailman selityksen. Ensi vuonna se selitys on toinen ja sille viime vuotiselle nauretaan. Ja sitten taas seuraavana vuonna tulee toinen selitys. Ethän sä voi perustaa olemassaolos tämmöiselle totuudelle, joka vaihtuu kerran vuodessa. Kristus on sama. Eilen, tänään ja huomenna. Hän ei muutu. Perustetaan siihen. Pannaan sinne kultamitali palkinto pallille Kristus, ei se muutu. Jumalan sana pysyy. Jumalassa ei ole muutosta eikä vaihteen varjoa. Mutta mennään sitten tähän aiheeseen, joka auttaa meitä näkemään Jumalan ihmeellistä työtä luonnossa ja miten me voitaisiin tehdä lapsille ja nuorille. Se on tavallaan vastuu kyllä meidän tässä opetuksessa. Tässä on kiva kuva. Kaikki tunnistaa, mistä on kysymys. Tällainen ystäväni tuolla Ruotsin Hässleholmissa kävin pari vuotta sitten puhumassa, niin eräs kristillisen koulun rehtori kertoi, että hän puhuu viidesluokkalaisille luennon tästä luomakunnan ihmeellisyydestä, niin hän teki semmoisen tempun, että aluksi hän näytti tuon kananmunan ja sanoi, että monet teistä varmaan söi tuossa aamulla tuon kananmunan paistettuna tai keitettynä, mutta ajatelkaa hyvät lapset, että jos tuo muna, kananmuna, minkä te söitte, niin olisi pantu tuon kanan alle haudattavaksi 21 päivää, niin sieltä tulee tuommoinen tipu. Kysyin tämän Ari Puuralta, jolla on kanala tuolla Kouvolassa, hyvä kristitty mies kananomistaja. Kävi siellä puhumassa, Ari antoi mulle laatikollisen kananmunin, ja Suomen parhaat kananmunat oli hyvin. Ari vahvisti, että jos se on 21 päivää, niin tuosta munasta kuoriutuu tuommoinen tipu. No miten lapset reagoivat? 5-vuotias poika pomppasi vihasena pystyyn polkenista. Sanoi sille rehtori, älä kuule valehtele!
Jumala on ihmeellinen. Kuka insinööri tekisi perässä? Teepäs kananmuna, josta sitten haudutaan, niin syntyy tipu. Sitten sanotaan, että ei kukaan pysty, Jumala on sen tehty. Sitten sanotaan, että ei Jumala ole. Tehkää perässä. Kaikki, mihin sä katsot, on niin täynnä Jumalan luomistyötä, että se hyppää silmille. Ihmiset niin kuin tahallaan jättää Jumalan huomioon. Roomalaiskirjan ensimmäisessä luvassa sanotaan, että he niin kuin hylkäävät Jumalan tietoisesti. Vaikka Jumalan olemassaolo on ilmi selvä, kun hänen tekojansa tarkataan. Nämä ihmiset tietoisesti hylkää Jumalan. Kyllä kaikki tietää, että Jumala on. Kyllä ateistikin tietää, että Jumala on. Koska Jumala on kirjoittanut se heidän omaan tuntonsa. Heillä on iankaikkisuuden kaipuu sydämessään. Se on kaikilla. Se on siellä. Mutta he tietoisesti ei ole tietävinä Jumalasta mitään, mutta Jumalan nelijalkaisten matelivaisten kaltaiseksi. Ne muuttaa siis Jumalan kuvan eläinten kuvan kaltaiseksi. Ne tekee Jumalan kuvasta eläinten kuvan. Siinä roomalaiskirjassa on siis profetoitu tämä kehitysoppi. Ja seuraukset. Jumalan tahallisesta tietoisuudesta hylkäämisestä alkaa tämä nykymaailman meininki. Eli Sodoma ja Gomorra. Niin kuin tiedätte, mitä lukee roomalaiskirjan lopussa. Mä en viitti sanoa, se on niin kovaa tekstiä. Sama on psalmissa. Raamattu on näköistä aika tiukkaa tekstiä. Se sanotaan psalmissa, että hullu sanoo sydämessänsä, ei ole Jumalaa. Mitä siitä seuraa? Seuraava osa. Iljettävä on heidän menonsa. Siitä maksetaan hinta. Mä annan kotiläksyksi teille niin roomalaiskirjan ensimmäisen luvun. Tutkikaa sitä, ainakin jakeesta 18 eteenpäin, niin te näette, että mitä Jumalan tietoisesta, tahallisesta hylkäämisestä seuraa. Ja siitä, että Jumalan kuvasta tehdään eläimen kuva. Mitkä on seuraukset? Se on ihan kuin luki Ilta-Sanomia tai Ilta-lehteä. Se on niin tuoretta ja ajatus. Siitä tulee Sodoma ja Gomorra. Lääkäri Luukas kirjoitti evankeliumin ja vähän muutakin, mutta mä tykkään lukea Luukasta, kun mä oon itse lääkäri, niin mä näen siinä Luukkaan käsialassa semmoisen niin lääkärin todistustyyppisen kirjoituksen. Mä näen tuon lääkärin kirjoittama tähän. Tarkkaan tutkittua, niin kaikki päätin kirjoittaa sinulle, oi kunniana roissa Teofilus. Se on niin kuin lääkärin todistus. Luukas sanoi, että ennen kuin Herra tulee, niin meininki on sama kuin Lootin päivä. Tänne Lootin päivät oli Sodoma ja Gomorra. No sehän on just sitä, mitä me eletään. Ja se on tullut parissa vuodessa nopeasti. Näin helppoa se on. Näin kiva juttu. Ja lapsi sanoo, älä valehtele. Koska lapsihan uskoo Jumalaan. Kaikki lapset uskoo synnynäisesti Jumalaan, koska Jumala on ne luonut. Ne lapset. Lapset on Herran lahja. Ja lasten sydämiin on kirjoitettu tietoisuus Jumalasta, kunnes koulut, lukiot, yliopistot, luontoimet repii ja riistää sen niiltä pois. Mutta me pannaan hanttia. Ja me opetetaan niille tämä asia, niin ei ne sitten joudu susien syötäväksi eikä saavaksi. Ei se tämän kummallisempaa tarvitse olla, niin jokainen ymmärtää, että tuosta kananmunasta, joka on siis se on ihme pakkaus, se on ilmastointi. Mä toivoisin, että tässäkin salissa olisi ilmastointi. Mutta kananmunassa on ilmastointi, se on ilmastointi. Sitten se on eväsreppu. Tarvihan se evää, jotta se voi se kananmuna muuttuu tipuksi, tarvitaan se vähän evät matkaan. Se on ilmastointi ja eväsreppu. Sitten se on niin ihmeellinen tämä Jumalan työ. Että me niin kuin pidetään kananmunaa itsestäänselvyytenä, mutta se on aika hieno juttu toi kananmuna. No mitäs mieltä te olette, kun sanotaan, että kaikki on syntynyt ilman Jumalaa, että jos salama lyö puurunkoja silpuksi, niin onko mahdollista, että jos se 4 miljardia vuotta toi salama löisi tuohon puurunkoon, niin ne laskut asettuisi tuommoisen taitavan veistäjän tekemän niin kuin kyyhkysen muotoon.
Kuka on sitä mieltä, että jos annetaan aikaa miljoonia, miljardeja vuosia ja salamat lyö ja voisiko tuommoinen tapahtua? Kuka on sitä mieltä, että tuommoinen voisi tapahtua, jos oikein hyvä tuuri salaman iskus, kun tulisi tuommoinen? Kuka on sitä mieltä, käsi ylös? Jokainen ymmärtää, että ei se... Tämä on aika monen ihme sinänsä. Niin, se olisi joo, mutta se olisi varsinainen ihme joo. Mutta se on aika epätodennäköistä. Mä en ainakaan usko siihen. Tosin mulla oli veistossa, meillä oli silloin, kun mä olin koulupoikani niin veistoa kansakoulussa, niin mulla oli siinä vitonen, että mä en ollut kovin hyvä siinä. Mä olen ehkä vähän jäävi sanoa, toiset pojat teki parempia, mutta... Mutta entä tämä? Mistäs tää ilmestyi? Tuliko tämä sitten sattumalta? Se on kyyhkynen. Se on Raamatussa keskeinen lintu. Kun Johannes Kastaja kastoi Jordanilla Jeesuksen, pyhä henki laskeutui kuin kyyhkynen hänen päällensä. Mikä on kaikista kaunein lintu laskeutuessa? Se on kyyhkynen. En tiedä, onko mitään parempaa. On varpusetkin kivoja, mutta ei ne nyt ole noin tyylikkäitä ole. Siinä Jumala on tehnyt hienon designin. Kyyhkynen. Ja sitten sanotaan, että tämä on kehittynyt lämpimästä lihaliemestä. Se on ollut aikaisemmin akatemian mukaan, yliopiston mukaan, tämä on kehittynyt Tyrannosaurus Rexistä, eli dinosaurus. Mä puhun niistä huomenna lisää. Siis tosta vaan ihan vakavalla maailmalla, niin naamalla yliopiston suuret viisaat akateemikot väittää. Mä kuuntelin tosi yhtä radio-ohjelmaa, missä oikein huusi se asia-alan professori, että linnut on dinosauruksia. Okei, sitä toistetaan ja toistetaan. Joku voi jopa uskoa siihen. Mutta onhan se väite niin mieltä. Sitten tämä olisi ollut joskus Tyrannosaurus Rex. Tämä on se, niin kuin se yliopistotason akateeminen opetus. Jos sinulla kysytään, niin kun opiskelet biologiaa ja yliopistolla kysytään, että mistä toi kyyhkynen kehittynyt, niin sä saat kympi, jos sä vastaat, että dinosauruksesta. Jos sä vastaat, että Jumala on luonut sen, niin saat nolla. Mutta hyvä ties, mikä tähän auttaa? Tähän auttaa terve maalaisjärki. Siis ajatelkaa itse. Meille on kuitenkin annettu niin hyvät aivot ja lupa ajatella itse. Raamatus on muuten aika hyvä jae, jota mä en malta olla ottamatta esiin tässä, niin se on sen jäätä. Yhteenkään ihmiseen älkää uskoko. Yes. Koska ihmiset puhuu, mitä ne puhuu. Mutta Jumalan sana on totta. Sitä uskotaan, sitä luetaan. Eli se väite, että tämä syntyisi itsestään lämpimästä lihaliemestä ja olisi välillä ollut dinosaurus, niin eihän sitä nyt tarvitse uskoa. Koska se ensinnäkään se ei ole totta ja se on epätieteellistä. Et jos joskus niin kuin ei tiedä, itkisikö vaikka nauraisi näille väitteille. Totta kai Jumala on luonut kyyhkysen. Mitä hauskaa kyyhkysessä muuta on, niin sehän on pelastanut satoja ihmisenkin, koska sateella pimeässä sumussa se menee metrin tarkkuudella sinne, mihin se kuuluu mennä. Ja se oli pitkää mysteeri, että miten se sen tekee. Kunnes. Kumpi keksi navigaattorin, Jumala vai Nokia? Tuon kyyhkysen päästä löytyy GPS-navigaattori. Siellä on 53 solua kyyhkysen päässä, jotka pystyy aistimaan maan magneettikentän voimakkuuden ja suunnan. Eli se tietää sijaintinsa niin kuin metrin tarkkuudella joka hetki. Ja se menee sinne, vaikkei se näkisi mitään. Darwin selittää silleen, Darwinhan jalosti kyykkysiä ja se sanoi näin, että kun se askarutti Darwinia, että miten ne tuon tekee. Darwin pani kyykkysiä semmoiseen laatikkoon, mistä ei ne nähnyt mitään pimeisenä. Sitten hevoskärryllä meni toiselle puolelle Britanniaa mutkikkaita teitä ja sitten kyykkyset tuli takaisin. Darwinin selitys oli, että ne kyyhkyset siellä pimeässä pahvilaatikossa, ne muisti joka mutkan, kun se heiluttaa se hevoskärry. Sitten tuli sen avulla takaisin. Ja mehän nauretaan tälle.
Nyt me tiedetään, että se on GPS-navigaattori. Ajatelkaa, mitä Jumala tekee. Se laittaa GPS-navigaattorin tonne ja sitten tietokoneohjelma, mitä se käyttää ja se osaa käyttää sitä. Ja se on parempi kuin tämä nokialainen, koska tätä pitää päivittää aina. Mä menin Vantaalla yhteen seurakuntaan ja se oli uusi katuli, niin mä löytänyt sinne. Sitten piti oikein kysyä, että missä sitä on tämä seurakunta. Mutta Jumalan työ on ne toi. No, biologit sanoo, nämä akateemiset älyniekat, että evoluutio on yhtä varma tieteellinen tosiasia kuin painovoiman olemassaolo. Siis se sanoo näin. Sitä ei saa asettaa kyseenalaiseksi. Se evoluutio on ihan yhtä varmaa kuin se, että tämä kynä putoaa koskaan. Tällainen väite. Jos ne sanoo näin, niin samalla sekunnilla tällainen väite muuttuu epätieteelliseksi filosofiaksi. Koska tieteessä sä et saa koskaan sanoa, että joku asia on totta. Jos sä sanot, että joku asia on totta, silloin sitä ei enää voida osoittaa tieteellisesti vääräksi. Ja sillä hetkellä se lakkaa olemasta tiedettä ja muuttuu filosofiaksi. Huomatkaa. Tämä evoluutio, se ei ollutkaan tiedettä. Se olikin filosofia. Se oli filosofinen näkemys maailmasta ilman Jumalaa. Tämä on tärkeä tieto. Sitä paitsi, kuka teistä tietää tässä salissa, mitä painovoima on? Ei sitä tiedä kukaan. Se vaan on. Mikä hiukkanen sitä välittää? Ei sitä ole löytynyt. Miksi se tottelee matematiikkaa niin kiltisti? Se painovoimahan lasketaan silleen, että kahden kappaleen massa kerrotaan ja sitten se jaetaan niiden välimatka kerrottuna itsellään. Hyvin simppeli, yksinkertainen yhtälö. Se tarkoittaa sitä, että kaksi lihavaa ihmistä vetää toisiaan puolensa voimakkaammin kuin kaksi laihaa. Etäisyys tietysti huomioidaan. Mutta ei kukaan tiedä, mitä se on. Ei kukaan tiedä. Se vaan on ja toimii. Mutta mikä se olemus? Siinä on toinen jännä juttu, että tämä fysiikka tottelee matematiikkaa. Mitä se matematiikka on? Mutta se oli koulun kivoin aina. Mä tykkäsin matematiikasta, koska se oli sellaista loogista, eikä tarvinnut opetella mitään ulkoa, paitsi muutama yhtälö. Monet vihas matematiikkaa, mutta matematiikka on sellainen juttu, joka se elää tuolla omaa elämäänsä. Ei sitä voi mitata tai puunita. Se on idea maailma, jonka Jumala on tietysti luonut. Ja tämä fysiikka, painovoima ja muu, se tottelee. Fysiikka tottelee matematiikkaa. Tämä on niin suuri ihme, että siitä ei puhuta tuolla K-kaupan kassajonossa. Mutta nobelistit on huomannut sen, ne on huomannut, että tämä on ihme, että fysiikka tottelee matematiikkaa. Se on ihmeellinen asia, jota emme ollenkaan ymmärrä, emmekä ansaitse, sanoi Eugene Wigner, joka sai Nobelin fysiikasta. Tällaisia juttuja maailma on täynnä. Albert Einstein sanoi näin, että tämä maailma on Neron matematiikan luoma. Einstein totesi, että kaikki matemaattiset yhtälöt, jotka hallitsee tätä luomakuntaa, mahtuu yhdelle A4:lle. Se oli Einsteinille käsittämätön juttu. Miten tämä on niin kuin tälleen säädetty tämä maailma? Sekin kertoo Jumala. Ei fyysikot sano, että painovoima on yhtä tieteellinen tosiasia kuin evoluutio noin päin, koska fyysikot kyllä yleensä tietää, että evoluutio on vain filosofiaa. Ei sitä voi kääntää niin kuin toisinpäin. Ja fysiikka todella tottelee matematiikkaa, mikä on aivan hämmästyttävä asia. No miksi maailma on olemassa? Nämä ateistit aina sanoo, että näitä miksi-kysymyksiä ei saa kysyä. Richard Dawkinsilta kysyttiin, että miksi maailma on olemassa, niin hän sai revokohtaus. Se on kysymys, joka ei ansaitse vastausta. Sitä ei saa kysyä, se on kielletty kysymys, se on tyhmää kysyä tuommoisia. Tämä on heidän reaktionsa. Kyllä minua ainakin kiinnostaa, että miksi maailma on olemassa, koska ilman Jumalaa eihän tässä maailmassa ole mitään järkeä. Vauva. Ja Einstein sanoi, että
Jumalan matemaattinen ero ilmenee maailman hienosäädössä. Se on joka paikassa tämä matematiikka, että helmiveneen kuori muodostaa kauniin logaritmisen spiraalin, joita esiintyy luonnossa usein. Tuossa. Katsot tuommoisen helmiveneen, tuommoisen nieviäisen tai simpukan, niin sen kuori muodostaa tuommoisen kauniin logaritmisen spiraalin. Se tottelee niin kuin korkeampaa matematiikkaa. Se on niin kuin suurta neroutta. Siis kuka tekee perässä? Ja tämä sama toistuu fossiileissa. Tässä on sitten olevina 400 miljoonaa vuotta vanha fossiili, jossa on ihan samanlainen logaritminen spiraali. Niin tässä tulee näkyviin tämä evoluutioteorian hassutus, koska nämä fossiilithan on tietysti hautautunut vedenpaisumuksessa, koska kaikki nämä maakerrostumat on täynnä merieläinten fossiileita. Fossiileista on 95% merieläimiä ja jopa Mount Everestin huipullakin on näitä merieläimiä, jotka on hautautunut vedenpaisumuksessa. Mutta tämä juttu tässä on se, että näissä fossiileissa on helmiäistä. Kuinka monella täällä on aitoja helmiä, arvoisat daamit, ei tarvii vastata, mutta jollakin varmaan on aitoja helmiä, niin jos sä lähet tuonne lomille ja ajattelet, ettei rosmat tuu kotiin ja vie niitä helmiä, niin sä otat aidon helminauhan ja kaivat takapihalle kuopan ja pari metriä syvään ja pudotat helmet sinne ja panet soraa päälle ja jätät ne sinne märkään hiekkakiveen, niin ne vaikka vuodeksi ne helmet, niin sitten sä kaivat ne esiin, niin onko ne helmien laatu niinku parantunut? Ei, koska se on, toi helmiäinen on siis eloperäistä ainetta, se on bakteerin Hesburger, ne syö ne. Ne mutustelee sun helmes sieltä pois. Se on siis eloperäistä ainetta. No miten sitten bakteerit tuossa 400 miljoonaa vuotta jäänyt tää Hesburgerin syömättä? Se on ihme, että se on säilynyt vedenpaisumuksesta 4500 vuotta, eiks vaan? Mulla on tuollaisia fossiileita itselläkin, Madagaskarilta tämmönen samanlainen ammoniitti, niin se on ihan täynnä helmiäistä. Mä ostasin nyt geologilta, niin aivan upea. No se kertoo, se julistaa, että tää on hautautunut 4500 vuotta sitten vedenpaisumuksessa ja ei ole bakteerit ehtinyt syömään kaikkea kuorikosta tuosta päältä. Tai helposti se niin kuin näkyy, että Raamattu on totta. Jeesushan usko luomiseen, Jeesus usko vedenpaisumukseen. Luukkaan evankeliumissa, lääkäri Luukas kirjasi Jeesuksen sanat, että sen lisäksi, että meininki on niin kuin luotinpäivänä, eli Sodoma ja Gomorra, niin kuin Herra tulee. Siinä sanotaan myös mielenkiintoisesti, että tämä sukupolvi, siis todennäköisesti tämä meidän sukupolvi, on sukupolvi, joka hylkää Kristuksen. Jeesus sanoi näin itse. Ja sitten Jeesus jatkaa, meininki on niin kuin Nuoan päivänä. Mikä oli meininki Nuoan päivänä? Ihmisen pahuus oli kaiken aikaa ainoastaan paha. Maa oli turmeltunut asukkaidensa alla Nuoan päivänä. Sen takia Jumala tuo sen vedenpaisuksen. Tämä peilaa sitä, että kuinka tämä meidän kertakäyttöinen maailmamme tässä tuhotaan tuleva. Jos te luette toista Pietarin kirjettä, niin siellä sanotaan, että tietensä ihmiset ei ole tietävinään, että tämmöistä tapahtuu. Ja tämä nykyinen maailma, kaikki alkuaineet kummuudesta palaa. Se peilaa tämän vedenpaisumustuhoa. Vedenpaisumus on niin ilmiselvä tosiasia. Mä olen ollut tuolla Grand Canyonissa, suuressa kanjonissa, uskovien geologien kanssa, ja se hyppää silmille totuus siellä, kun katsoo niitä kerrostumia. Siitä huomenna lisää. No, tämmöinen väite, että siis akateemisen yliopistomaailman väittää, että alkuliemi, tämmöinen lämmin lihaliemi muuttuu 3500 miljoonassa vuodessa ihmiseksi. No, eihän se muutu. Jos sitä lämmitetään tuon laboratoriossa alkulientä, niin se palaa pohjaan, mutta ei siitä tule norsuja eikä kärpäsiä eikä ihmisiä. Tämä on niin kuin helppo ymmärtää. Ei se ole mahdollista. Mä olen opiskellut biokemiaa yliopistossa. Mä tiedän, miksi se ei toimi. Mä tulin itse asiassa uskoon, kun messiaaninen juutalainen biokemisti niin opetti sen mulle ja sitten se kertoi mulle Jeesusta. Messiaaninen juutalainen julisti mulle Jeesusta, mä tulin uskoon. Se oli aika jännä tilanne.
eli tuosta liemestä, niin solu on niin monimutkainen laite, ei tuosta tule ikinä solua. Solun toiminnasta tiedetään tosi vähän. Se on erittäin monimutkainen juttu. Et sekin, että on soluja olemassa, niin kertoo niin kuin Jumalasta. Se on suurta neroutta. Solus on tosi kone, että sieltä toiset koneet tekee töitä. Solun tiedoston kahdentuminen, tiedostoviljelinen korjautuminen, se on koneet, jotka raksuttaa. Se on ihan täynnä koneita, pieniä koneita, jotka toimii. Yhden tuollaisen koneen syntyminen on täysin mahdottomuus. Ei koneita synny itsestään. Joku on ne tehnyt. Ja sitten me rappeutaan. Että tämä on muuten sellainen juttu, että joka aamu kun katsoo peiliin, niin huomaa, että rappeutuu. Se on huono laki. Katsoo autoa. Mun auto täyttää ensi kuussa 19 vuotta, niin kyllä sekin niin kuin rappeutuu ja ruostuu. Se aika, niin kun sanoit, että aika on tämä näytelmän sankari. Mitä enemmän aikaa, niin sen paremmin kaikki kehittyy. No me tiedämme, että mitä enemmän aikaa, niin sen huonommas kaikki menee. Et se on pöhköväite, tämä perusväite. Aika olisi niin kuin se sankari, joka kehittää sammakosta ihmisen. Ei se toimi niin, vaan kaikki menee huonoksi. Montako sukupolvea on jäljellä, että ihminen kuolee sukupolvaan? Me ollaan aika lähellä sukupolvaa. Semmoinen tutkija kuin Michael Lynch, eli Mikael Lynkkaaja, niin hän on ateisti, mutta alan huippuasiantuntija. Hän sanoi näin ihmisestä. Ihmisellä on korkeintaan 6 sukupolvia aikaa, sitten mulla on sukupuutos. Suomalaiset auttaa tässä asiassa, kun me auttaa lapsia. Joo, se auttaa sitä. Ja lääkärit on tässä näytelmän konnia, koska pitää ihmisiä hengissä. Niin. Tämä paradoksaalisesti nopeuttaa sitä sukupuutta, mutta en mä mene siihen, koska en mä halua sylkeä omaa peseä, kun mä itsekin lääkäri. Me yritetään pitää ja pidetäänkin ihmisiä hengissä ja niin pitääkin tehdä, totta kai. Se kääntyy toisinpäin, kun niin. Otetaan tämä eutanasia käyttöön. Joo, eutanasia ei onnistu nyt. Mä kirjoitin siitä eutanasia kirja, jos kerrotaan, mistä on kysymys. Mutta nyt aikataulun mukaan on kahvitauko ja mä sanoisin vähän... Mutta voidaan kysellä silloin, kun kahvit juuan, no, se kyllä helpottaa asiaa. Siinä mielessä nyt ei kahvimaito tullut ihan vielä, että se on tuolla matkalla. Joo, ei mitään matkalla. Niin siinä mielessä ei ihan vielä. Ei sitten tiedä, että juo mustalla, niin ne voi tulla. Kahvi, mä oon huomannut näistä tilaisuuksista, että kahvi lisää kysymysten määrän 10-kertaisesti. Kyllä. Aivoistaan. Kuka on kuullut tämmöisen väitteen? Voin vakuuttaa teille, että se ei pidä paikkaansa. Vaimo sanoo, että... jos vaimo sanoo näin, niin siihen on ehkä joku syy. En lähde arvelemaan sitä, mutta... Tosiasiassa me käytämme aivoistamme 100%. Ja vähintään 20% tuosta pullasta, mikä tuossa syötiin, niin menee aivojen polttoaineeksi. Jos me rakennettaisiin aivoista semmoinen malli, jossa nämä hermokaapelit, joita sun aivoissa on 2000 kilometriä, olisi tuommoista sähköjohdon mallia ja aivojen mikroprosessorit samanlaisia kuin tietokoneen mikroprosessorit, niin se olisi vähintäänkin tuon kirkon kokoinen laite. Paljonko sähköä se kuluttaisi sen rullaaminen? Sen on insinöörit IBM:llä arvioinut, että jos ihmisaivoista tehtäisiin sellainen malli, että me voitaisiin sitä sähköjohtoja yhdistää toisinsa, niin kuin aivoissa on kytkenä, niin se kuluttaisi sähköä usean ydinvoimalan verran. Pelkästään katselu kuluttaa sähköä. Se ainakaan nyt, mä en vielä näe, että kukaan nukkuu. Sitä näkee hyvin, jos joku nukkuu. Se on kahvia. Mutta se oli tuo kahvi, tämä strateginen. Niin pelkästään, kun te katsotte tänne päin tällaista liikkuvaa värikuvaa, niin joka sekunti teidän silmiin tulee 1 000 000 000 fotonin hiukkasta. Silmät joutuu käsittelemään 1 000 000 000 hiukkasta
joka hetki. Ja se tietojen käsittelyn mittavuus, kun sä katsot, vastaa samaa kuin miljoona tuommoista kannettavaa tietokannetta surraisi. Japanilaiset insinöörit koitti matkia sitä, mitä yhdessä prosentissa, sadasosassa sun aivoja tapahtuu yhdessä sekunnissa, niin maailman kovimmalla supertietokoneella, niin siitä tietokoneelta meni siihen 40 minuuttia. Siis tää on aivan järkyttävän monimutkainen laite. Tää selvisi 5 vuotta sitten, kun tiedemiehet onnistui kuvantamaan ihmisen aivoja uudella tekniikalla. Kävi ilmi, että sinun aivoissasi on 1 000 000 000 mikroprosessorin kaltaista synapsia. Ja se aivojen toiminta, tämä on niin paljon, että se on enemmän kuin kaikissa maailman tietokoneissa yhteensä on sun aivoissa näitä mikroprosessoreja. Ne sanoo, että ihmisillä on internet ja Google päässä. Ja se on muuten ihan totta. Se voidaan testata vaikka heti. Nyt kun on kaunis kesäpäivä, niin sä muistat varmaan jonkun, kun sä olit lapsena vaikka ongella tuolla laiturin päässä syväisin rannalla, varpaat vedessä tai joku järven rannalla ja kattelit sitä kohoa, kun se pomppi siinä ja tuli lehmän lannan tuoksu sieraimiin ja tuuli hyväili sun poskias tai joku tämmöinen kiva juttu lapsuudesta, uintireissu tai moni. Sä voit panna silmät kiinni ja palauttaa tuota kuvakokoelmasta sen kuvan mieleen sekunnissa, kenelle onnistu. Miten aivot teki sen? Ei kukaan tiedä. Se on parempi kuin Google, koska se lannan haju tuli kanssa. Googlesta voi tulla joskus palaneen kärry, jos se tietokone on kuumentunut liikaa. Siis aivot toimii, mutta ei kukaan tiedä oikeastaan miten. Jos sä syöt pullaa, silmät kiinni, juot kahvia, niin sä tiedät, että sä syöt pullaa ja kahvia, koska makuhermoista se menee sähkö piuhaa pitkin sähköisenä viestinä tälle tulkinta-alueelle. Kun sä kuuntelet, kun mä puhun, niin se sähköinen viesti menee myös sähköistä piuhaa pitkin. Kun sä katselet, niin se kuva menee sähköisten piuhaa pitkin. Kaikki viestit on pelkkää sähköä aivoja. Miten ihmeessä aivo tietää, että toi sähkö on pullaa, toi on reinikaisen puhetta ja toi on kaunis maisema? Ei näistä kukaan tiedä hölkäsen pölähtämään. Mä olen yhden säätiössä ollut 10 vuotta, joka myöntää lääketieteellisiä tutkimusapurahoja. Mä seuraan tutkimusta hyvin tarkkaan. Mä olisin sanoa 40 vuoden lääkärin kokemuksella, että on helpompi sanoa, että me emme tiedä mistä ja mitä. Ja olemme niin kovin viisaita. Tällä hetkellä tilanne on se, että mitä enemmän tutkitaan, sen paremmin tiedetään, mitä ei tiedetä. Eli kun tieto kasvaa, niin tietämättömyys kasvaa 10-kertaisella nopeudella. Tästä täytyy olla aika nöyrä. Me tiedämme hyvin vähän. Näkemisestä me loppujen lopuksi emme tiedä oikeastaan yhtään mitään, vaikka mä oon siihen perehtynyt yli 10 vuotta. Nimittäin koulukirjas lukee, että silmillä on kamerasilmä. Ja kerron teille, silmällä ei ole kertakaikkiaan yhtään mitään tekemistä kameran kanssa, vaan silmä on ikkuna, mistä sun aivos katsoo ulos. Sun silmän pohjassa on aivokudosta. Siellä on ainakin 20 tiedonkäsittelykanavaa, jotka tekee sen kuvan. Jos mä olisin niin koulupoika ja teidän silmät skannaa tämän kuvan, sitten ne jättää sen kuvan päälle ja ei ne lähetä sitä kuin kerran, se jää siihen päälle. Sitten jos mä heittäisin joku paperitötterön tuossa, niin se lähettäisi vaan sen paperitötterön siitä eikä uutta kuvaa, koska taustakuva on siellä. Jos se lähettäisi koko ajan sitä taustakuvaa yhtä tarkasti, niin aivot olisi pääosin niin iso, että mä mahtuisin tuosta ovesta ulos. Eli on se ihmeellistä, mitä siellä tapahtuu. Siitä tiedetään todella vähän, mutta se toimii. Eli tämä erottaa ihmisen
eläimistä. Ei me olla mitään eläimiä, me on Jumalan kuvia. Jumala on antanut meille aivot, jotka on ihmeelliset. Jos sanotaan, että ihmisen ja simpanssin ero on 1%, niin ei näin voi sanoa, koska simpanssin aivot on tuommoiset niin kuin tämän kesän mustikat, tuommoiset pienet pippurit. Ne, ei niistä ole mihinkään. On väärin sanoa, että ihmisen ja simpanssin ero on 1%. Ei se ole totta. Tiesittekö, mikä on tieteen polttavin, hankalin, ratkaisematon ongelma tämän hetken maailmassa? Se on tietoisuus. Sitä ei pystytä edes määrittelemään. Me ollaan tietoisia, totta kai. Jos sä et ole huomannut sitä, nyt sä tiedät, että sä oot tietoinen tästä tietoisuudesta. Mutta tietoisuus, kuka ei ymmärrä yhtään mitään, mitä se on. Ei sitä voi punnita eikä mitata. Se on. Muistatteko, mitä kun Mooses lähestyi palavaa pensasta, niin Mooses kysyi sitten tämän Jumalan nimeeni. Mitä Jumala vastasi? Minä olen. Me olemme kyllä tästä tietoisia, kaikki siitä on tietoisia, myös ateistit, mutta kukaan ei tiedä, mitä se olemassaolo on. Me olemme Jumalan kuvia. Tämä on ihmeellinen asia. Ja aivojen toiminta on semmoinen, että siellä on 2000 kilometriä piuhaa ja kytkentöjä on 1 000 000 000 kappaletta. Se pitää kytkeä sille, että otat yhdessä töpselin ja laitat sen oikeaan pistorasiaan. Se pitää laittaa 1 000 000 000 töpseliä näiden piuhan päässä aivoissa oikeaan pistorasiaan. Nyt onko paikalla yhtään sähköasentajaa? Yleensä on ainakin yksi. Jos sä joutuisit tota niin... Harrastajat ei ole enää elossa. Harrastajat ei ole elossa. Jos sä joutuisit asentamaan ihmisaivot ja sä tekisit, työntäisit yhden stöpselin pistorasiaan aina sekunnissa, niin kauanko tota kestäisi ihmisaivojen asentaminen? No ei siinä menisi kuin 32 miljoonaa vuotta. Siis kysymys, kuka on asentanut sun aivos? 1 000 000 000 stöpseliä työnnetty täällä piuhan päässä oikeaan pistorasiaan. Kuka sen teki? Miettiikö sitä edes kukaan? Me tiedämme, että se on asennettu. Ei kukaan tiedä. Raamattu vastaa tähän. Jumala putoi sinut kokoon äitis kohdussa. Jumala putoi sinut kokoon äidin kohdussa. Tässä on vastaus. Mutta ei näitä mietitä, sanotaan vaan, että juu, se kehittyy itsestään. Ei se ole totta. Me olemme Jumalan kuvia. Ja jos joku vielä miettii, mä olen kuullut sanottavan, että monet sanovat, että ei Jumalan olemassa ollut voi todistaa. Totta kai. Kato tuota kuvaa. Siinä on Jumalan kuvan aivot. Tämä oli vasta niin kuin yksinkertainen selitys. Mä en mennyt vielä edes monimutkaisiin selityksiin, koska kun sä työnnät sen töpselin sinne pistorasiaan, niin se sähkövirta muuttuu siinä kemialliseksi reaktioksi. Se on tavattoman monimutkainen juttu, josta tiedetään kovin vähän. Tästä oppimme sen, että Jumala on ihan varmasti olemassa. Ja niin kuin tuossa juuri kuulimme, niin Jumala on luonut meidät pitämään huolta tästä luomakunnasta. Oli johdonmukaista ja järkevää, että niin kuin Jeesus sanoi itse, että ettekö ole lukeneet. Siis huomioon, Jeesus vihasi tässä, että pitäisi niin kuin tuota Raamattua lukea. Ettekö ole lukeneet, että jo alussa, luomakunnan alussa siis heti, hän loi miehen ja naisen. Erittäin tärkeä lause. Heti luomakunnan alussa pitämään huolta luomakunnasta. Sen takia me ollaan myös täällä. Ja se meni pieleen silloin ja tuli se tuho, koska niin kuin Raamattu sanoi, että ihmisen ajatukset ja teot oli kaiken aikaa ainoastaan pahat. Kaiken aikaa ainoastaan pahat. Kolminkertainen pahuus, että maa oli saastunut asukkaidensa alla ja silloin se Jumala suuttui ja se tuhottiin silloin aikaan. Nyt on vähän samanlainen meininki menossa. Mutta jos joku sanoo, että me ollaan päivitettyjä simpansseja, että ero on 1%, niin katso tuota kuvaa, niin passien rinnalle simpanssin aivot. Niin
Joku sanoi, että kyllähän simpansitkin ajattelee. No kyllä ne ajattelee, että miten ne saisi seuraavan vanaa, niin kuin ensimmäinen on syöpö. Mutta ei ne ajattele iankaikkisuusasioita. Me ajatellaan iankaikkisuusasioita, koska Jumala on pannut iankaikkisuuden kaipuun meidän sydämiin. Se on jokaisen ihmisen. Meillä on myös oma tunto. Kaikki pakanatkin tietää, että ei saa tappaa eikä saa mennä sisaren kanssa naimisiin. Kymmenen käsky on Jumala kaivertanut kaikkien ihmisten sydämiin. Sekin kertoo, että me ollaan Jumalan kuvi. Tämä on niin kovin todiste siitä, että Raamattu on totta, meidät on luotu tänne Jumalan kuviksi ja meillä on tehtävä. Viljellä ja varjella luomakuntaa. Ja sitten myös pitää lähimmäisestä kaverista huoli. Tuossa vähän aikaa sitten mietin, että onko ihmisessä mitään hyvää? Sanoko Raamattu tästä mitään? Jeesus sanoi näin, että vain Jumala on hyvä. Mutta onko Raamatussa mitään kohtaa, jos sanottaisiin ihmisestä jotakin myönteistä? Pieni Raamattu visi. Raamatussa sanotaan, että ihaninta ihmisessä on hänen laupeutensa. Laupias samarialainen. Muut käveli ohi, samarialainen otti tämän kuolevan miehen, vei majatalon maksuhoidon. Ei ollut mitään sotea siihen aikaan. Laupeus. Ihaninta ihmisissä on hänen laupeutensa. Jos sä oot ollut niin onnekas, että sä oot törmännyt laupiaiseen ihmiseen, niin kyllä se niin kuin oikein aistii. Sota-aikana oli laupeutta. Isä oli 80% sota-invalidi ja se oli täynnä reikiä ja granaateräilysarppia ja kulki mukana rautaa niin, että kaikki hälyttimet aina kilahti. Mutta eihän sitä välittänyt, mutta mä sain kuulla sitten, että meidän hänen instituutissa talomiehet kerran kertoi mulle, että se oli ammuttu täyteen reikiä siellä keskellä taistelua näitä vertavuotana, niin hän kävi hakemassa sen sieltä pois, riskeeraten oman henkensä. Eli tämä on sitä kaverin auttamista, missä suomalaiset on kyllä hyvin. Me ei muuten täällä oltaisi sellainen, sitä olisi. Kato tuota sankariautoista, Martta, siellä on jättilä poikin paljon. Minkälainen uhri siinäkin on maksettu, että me rakastamme lähimmäistämme. Rakastaa Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseäni. Tämä on se ihmisen, ihaninta ihmisessä on hänen laupeutensa. Lasarettihan tulee Lasaruksesta ja sehän tarkoittaa sairaalaa. Kristinusko on tuonut sairaanhoidon koulutuksen, tieteellisen tutkimuksen. Tuossa Kivelän talon, ehkä joku tietää tuossa, niin mä olen täältä Jäppilästä kotosin, itse suku on täältä, niin se Lyyli Levänen, kun lähti nuorena tyttönä, 18-vuotiaana tuli uskoon tuossa kirkossa, kertoi mulle. Se oli 29 vuotta Namibiassa diakonian sairaanhoitaja lähetystyössä. Niin se kertoi aika paljon, mitä siellä oli, ja siihen aikaan se oli vaarallista, kun piti mennä Etosan. Se on Etosan eläinpuisto nykyisin, niin 2 viikkoa härkävankkureissa hirvittävän suon ja malarian ja muiden läpi, niin että leijonat pureksi varpaita, kun istui siellä vankkureissa. Tämän me ollaan niin kuin lahjoitettu ja tehty suomalaisena suurena kulttuuritekona kaverille Afrikassa. Mä oikein raivostuttaa, kun jotkut sanoo, että me menimme sinne pilaamaan kulttuuriin. Minkä kulttuuriin? Mä oon nähnyt niitä kääntymättömiä heimoja. Ne on siellä alastomina, kulkee punaisella savella värjettynä ja elinikä tuommoinen 25-30 vuotta. Oliko se kulttuuri, mikä se olisi pitänyt säilyttää? Kun mä kävin siellä Jumalan palveluksessa, niin siellä monet muisti Lyyli. Siellähän on jokaisella myös suomalainen etunimi siellä Afrikassa. Oli se niin kiva, kun kirkko oli täynnä, ikkunat auki, porukka istui ikkunalaudalla ja sitten tuli kolehti, niin mä ajattelin, mitä nyt tapahtui. Siellä oli siellä edes isot säkit. Ja sitten porukka tuli, niin oli pesuvati tuossa tänne jyviä ja en ollut rahaa, niin meni sinne ja kumosana sen jyvät sinne säkkiä, sai se kolehti. Mä tykkäsin. Virret oli samoin kuin meillä, tietysti paikallisella sanoilla. Kävin aamun kävelyllä, siellä oli yksi auto korjaamaan, niin mä kuulin, mitä virre veisulta, niin pistin muutamat rajut virret siinä, niin rupesi korjaamaan niitä autoja.
niin on siellä niin kuin elävää kristillisyyttä on siellä. Ja se oli todella niin kuin syvällyttävää, mutta ihaninta ihmisessä on hänen laulupoitansa. Ei tätä selfie-kulttuuria, että otetaan itsestä kuvia ja selfie-kepin kanssa kuvia ja ajatellaan vaan itse, vaan palvellaan muita. Suurin on se, joka palvelee, sanoo Raamattu. Eikö se niin ole? Että se on se palvelutehtävä. Ja elämän tarkoitus on pitää kaverista huoli, totta kai luomakunnasta huoli. Elämän tarkoitus on tuntea Kristus ja se, että hän tuntee sinut. Mitä se tarkoittaa, että sä oot päivittäin niin kuin rukousyhteydessä. Kristus on sun kaverissa. Kaikissa asioissa, mikä tahansa on semmoinen, mitä sopii rukoilla. Hän tykkää siitä. Jeesuksen kanssa voi seurustella vaikka kuinka pitkään. Jotkut ihmiset niin kuin ei jaksa kuunnella meidän juttuja. Ne näyttää turhautuneelta, katsoo kelloa, niin on kiire. Mutta Jeesus ei koskaan katso kelloa, että on hiljaa, niin mulla on niin kuin tässä muita hommia. Et siinä on niin kuin tämmöinen ystävä, jolle sä voit kaikki sydämessä huolessa purkaa. Niin se on valtavan ihmeellistä. Mutta se, minkä mä haluan teille kertoa, on, että Jumala on varmasti olemassa. Hän on. Hän pitää sinusta huolen. Ja usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Ja koko perhekuntasi. Eli muista ja rukoile. Me ollaan täällä esirukoilijoita ja jokaisen taustalla, joka täällä istuu, joka on uskossa, niin on esirukoilija. Se on se meidän homma. Me kannamme huolta nuorista ja lapsista kertomalla heille, että Raamattu on ihan totta. Se on Pyhän Hengen kirjoittama kirja, Jumalan ilmoitus meille. Se on hyvä uutinen. Mun on joskus vaikea ymmärtää, miten joku jaksaa täällä elää ilman Jeesusta. Siis kyllä se on niin kuin tosi kurjaa. Säälliskää todella. Mutta mulla on kirje, että meitä luetaan. Ei ne välttämättä kuuntele sitä, mitä me sanotaan. Me katsoo, mitä me tehdään. Eli palvelemme toisiamme. Se on se kutsumus täällä. Huomenna sitten niin mennään hyvin, hyvin jännittävälle alueelle. Erittäin jännittävälle alueelle. Mä puhun niin kuin dinosauruksista ja mitä ne on ja miten nämä muinaiset pedot liittyy tähän maailmaan. Ja miten dinosauruksista tuli johtavia evankelistoja. Ne on aikanaan ollut niin kuin johtavia tämmöisiä darwinismin lähteleitä. Tuossa pari vuotta sitten ne muuttui maailman tehokkaimmiksi evankelistoiksi. Ja mä paljastan teille, mistä se johtuu. Se on todella jännittävä tarina. Mutta aikataulun mukainen, ja on näin kuuma ilmakin, niin eiköhän me nyt, tai minä osaltani niin kuin lopetan puheenvuoron tähän. Ja kiitän kovasti, että tulit ja muista lukea Raamattua itse ja pyydä, että Pyhä Henki avaa sinua sen tekstin. Koska lääkärinä mä varoitan sinua, sinä olet kuoleman vaarassa, jos et sä lue Raamattua. Ette elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, mikä Jumala sinusta lähtee. Sä kuolet hengellisesti, jos et sä lue Raamattua. On hyvin tärkeä asia. Päivittäin olisi hyvä lukea. Tai monta kertaa viikossa. Tutki sitä ja rukoile, että Pyhä Henki avaa sulle sen tekstin. Muuten käy hullusti. Tämä jääkö niin kuin kotiläksyksi. Aloita vaikka sitten roomalaiskirjan ensimmäistä luvusta ja hämmästyy. Miten ajankohtainen se on. Mutta otetaanko sitten sinun? Joo.